Nyt lähdetään pyöräilemään tasamaan reitille, eli Flatland Route-reitistä ja lähdetään tutustumaan. Ja tämä video on tehty kaupallisessa yhteistyössä Visit Raahen ja Visit Limingan kanssa. Niin, morta täältä Limingasta. Siihen jäi vanha Liminka taakse. Perinteitä löytyy niin kuin rannikkokaupungeissa ja jokisuissa ja muissa ylipäätään, kun vesi on ollut se ennenaikainen kulkureitti. Puhutaan tästä reitistä kohta vähän enemmän, mutta se mikä itselle Limingasta tulee mieleen, niin on toi Limingan lahti. Sehän on tämmönen lintupongareiden suosikkipaikka. Niin siihen aikaan kun mä enemmän valokuvausta harrastin ja luontokuvausta, niin monet kerrat piti siellä vierailla muuttoaikaa, mutta se nyt sitten aina jäi. Ja niin mä ajattelin, että poikkein nyt sitä viralliselta reitiltä sen verran, että käydään siellä Liminganlahdella ihan tsekkaamassa paikat. Tuollahan on tuo rannassa siis ihan vielä varsinainen lintutorni, mutta tästäkin tuommoisella optiikalla pystyy aika hyvin jo seuraamaan. No niin, takaisin reitillä. Semmoinen reilu 5 kilsaa, olisiko 7 kilometriä tullut tuosta lisäkoukkausta tuo Liminganlahdella käynnistä, mutta sinne oli itse asiassa ihan opasteet tässä tältä tieltä, että joku olisi varmaan ihan näin suunnitellut, että siellä voi poiketa. Mutta tästä reitistöstä kun piti puhua, niin Flatland Road on siis 320 kilometriä pitkä ympyräreitti täällä Pohjois-Pohjanmaalla. Voi kiertää kumpaan suuntaan hyvänsä. Ja tosiaan virallinen lähtöpiste on tuossa Limingassa, mutta mikään ei este lähtemästä reitille jostain muualta. Ja tällä videolla me ajetaan niin kuin puolikas tästä reitistä. Eli tänään ensin tuohon Siikajoen tasalle. Siitä sitten seuraavana päivänä Raaheen ja 3. päivänä Pyhäjoelle, joka on suurin piirtein puolivälissä sitä lenkkiä. Reitin opastus on vain digitaalisessa muodossa, eli täällä maastossa ei ole mitään merkkejä ja se tosiaan pitää ladata. Sen on huomannut tässä vaiheessa reittiä, että monennäköistä käännöstä. Ja niin kuin näkee jo tässä vaiheessa, että ei ole menty mitenkään helpomman kautta, että jotain valtatien vartta, vaan haiskeltu vähän tämmöisiä pienempiä väyliä. Se digitaalinen opastus on siis tehty Outdoor Active-alustan keinoin, mutta linkki siihen, samoin kuin paljon muuta lisätietoa, löytyy Flatland Route-sivustolla, että sinne kannattaa mennä ensin katteleen. Siellä on esimerkiksi kerrottu, mitä kaikkea nähtävää reitillä on ja tyypilliset niin kuin päivämatkasuositukset. Se on 5-6 päivää merkattu niin kuin tämä koko lenkki. Ja mä ajan niin kuin sitä tahtia tämän yhden puoliskon eli 3 päivässä. Mulla on majoitukset varattuna, mikä nyt on oikeastaan ihan hyvä, kun on tämmöistä tuhrua tää keli, että voi vaikka kastuakin, niin saa sitten kaumia kuivaksi. Mutta tässä on kyllä hyvin laavoja tällä reitillä, joka näkyy myöskin siellä reittiselostuksessa. Eli jos haluaa sillä sisseillä, niin sekin onnistuu hyvin. Mäkiähän täällä ei tarvitse pelätä, eli nimensä mukaisesti tää on kyllä tasamainen reitti, luokkaa kilometriä kohti nousumetrejä. Että ei ole ylämäkiä, mutta ei ole kyllä sitten niitä alamäkiäkään. Olikohan karkeasti puolet matkasta, niin sorapinta on vähän reilu.
niistä nousumetreistä kun puhuttiin, niin kääntöpuoli on sitten tietysti, että nämä laakeet maisemat, niin tuuli tuntuu. Olisiko se kahvitoinen paikka? Katsoo tuota satetutkaa, kun lähtiessä näytti siltä, että mä kastun ihan just, enkä nyt vielä kastunut, mutta kyllä siellä tosiaan kuuroja liikkuu tosinkin taajaa, mutta ei ole vaan vielä sanonut kohdalla. Aika levollinen toi merikin on, ettei tää pöllynpikeli ollenkaan ajalla. Joo, sitten vaan kurssi kohti Siikajärven kylää. Siellä on siis mun majapaikkani. Mutta tässä on nyt tämän seuraavan osuuden aikana niin useampiakin semmoisia laavuja, jos niissä haluaa yöpyä. Miksei tietysti muuhunkin taukopaikkakäyttöön, sapuskan laittoon tai muuhun. Varesäikkä on tuttu nimi, siellä on jotain hiekkarantakuvia muistan nähneen. Ehkä mä nyt ei tällä kertaa mennä hiekkarantaan. Siinä on meidän yösi Törmälän tila. Kyllä hän teki taas sauna hyvää. On kun uusi mies. Ainakin melkein. Siinä oli hyvä siisti majapaikka ja ihan reitin varrella. Tämmönen kosteen harmaa keli jatkuu, yöllä tuli aika rankasti vettä, mutta kattelin tuossa tutkaa, että se suurin pilvialue ainakin meni nyt jo ohitte, niin katsotaan, jos vaikka olisi yhtä hyvä tuuri kuin eilen. Tässä ylitetään itse Siikajoki. Täällä jos haluaa enempi viettää aikaa näillä seuduilla, niin tästähän menee jokivartta ylös semmonen kuin Siikajoen helminauha. Se on ihan omana reittinäkin merkattu Outdoor Activeen. Siinä on siis kyliä vähän väliä ja pääset menee niin kuin joen toista reunaa ylös ja toista reunaa alas. Ja siinä on sitten muutama vaihtoehto, missä voit koukata joen ylitte. Me mennään jokivartta tänne suuntaan. Rupesi se nyt kumminkin sen verran tuhjuttaa, että pistin vähän sadekampetta päälle ja valoo pyörään. Sadevarusteet on pyöräillessä aina vähän semmonen kaksipiippunen juttu.
Pääasia, että saa niin kuin lämmön pysyä ropassa, että jos lähtee vilu tulee, niin sitten kyllä kannattaa viimeistään pistää soteen pitävää. Siinä sitten vaan helposti kastuu sitten sisältä päin kun hikoo. Mutta tuossa jokivarren reitistä mun piti vielä puhua, että sitä pitkinhän pääsee siis myös Siikajoen Ruukkiin, jossa on siis rautatieasema. Ei kovin vilkas semmonen, mutta kumminkin henkilöliikennekin pysähtyy. Samoin kuin Vihannissa ja Oulaisissa on sitten vilkkaampi rautatieasema. Myöskin tämän pyöräilyreitin varrella tuo vähän sisämaassa, niin rautateitsekin nämä reitit on kyllä saavutettavissa. Joo, kyllä mä otan nää pois heti kun voi. Kyllä nää sen verran hiostavat systeemit jo. Mutta hyvät tosiaan siinä tilanteessa, jos rupeaa niin kuin lämpötila putoaa. Voitais käydä tsekkaan toi Tauvo, vaikka se onkin tommonen pistotie 7 kilsaa. Tästä helposti ajaa ohitte, mutta mennään katsomaan minkälainen paikka. Täällä on joku näköalatarannekki. Okei, piitsi. Tämän päivän kahvi- ja sadetutka päivitys. No samanlainen kuin eilenkin. Kuuroja liikkuu. Ja tuolta on kyllä joku isompi tulossa, mutta jos kerkeis raaheen ennen sitä. Hieno paikka kyllä, sanotaan, että tuossa olisi kyllä aineesta vaikka mihin. Tää tietänne toki on kyllä tylsä ja suora ja tasainen, mutta paikka itsessään on hieno. Osavalla kelillä niin oikein kunnon rantapaikka. Ei muuta kuin Raahea kohti. Taitaa olla niin tähän mennessä isoimpaana mitä on ajettu tää Raahentie. Tuossa miettinyt, että mä en ole täällä päin kyllä juuri liikkunut pyörällä nyt ainakaan, mutta olenko mä niinku muutenkaan yksissä häissä mä oon käynyt, mutta kun sekin on viime vuosituhannen puolella, niin vähän hämärät muistikuvat, mutta se saattoi olla Raahen kirkko. Joka tapauksessa niin ei ainakaan liian usein, että siinä mielessä ihan mielenkiintoista tutustua seutuun. Siinäkö se nyt menee Pattijoki? Siinähän se Pietari-Raahe taitaa olla. Kyllä se varmaan oli tää kirkko, missä mä oon käynyt. Eli mä oon käynyt Raahessa ennenkin. Yllättävän iso tää vanha Raahe, ettei tää olekaan mikään parikortteli. Tässä on meidän yösi ja Vanhakulman majatalo.
Tämä on nimensä mukainen vanha kulma. 1812 kohan on tuo vanhempi siipi ja tämä uusi puoli on jotain 1800-luvun puolivälissä. TM:n testiryhmä arvostaa pyykinpesumahdollisuutta. Siinä oli ihan symppis ja rauhallinen majapaikka ja edukas tässä, vaikka on ihan kylillä täällä vanhassa kaupungissa. Tämähän on yksi parhaiten säilyneistä tämmöisistä vanhoista puukaupungeista. Mä ajattelin, että mennään vielä poikkeen tuossa kaupungilla ennen kuin jatketaan matkaa. Tää kelikin kirkastui tästä näin komeasti. Nyt oli kyllä fiini kahvipaikka. Tässä on siis, muistaakseni hotellikin tässä. Langen kauppahuone siis kyseessä. On siis oikeasti perinteikäs paikka, ei pelkästään sen näköinen. Museo. Tämä rakennus on vanha tulli eli pakkahuone, jossa toimi myös merimieshuone, missä merimiehet pestattiin laivoihin. Tämä onkin mielenkiintoinen. Eli Raahen vanhaan kirkkoon tehtyjä koristeveistoksia 1600-luvulta, jotka nyt ihmeenkaupalla säilyi sitten siitä kirkon palosta 1900-luvun alussa. Koska kaikki ei allekirjoittanut näiden veistosten tyyliä, niin nämä ei ollut enää silloin siellä kirkossa, vaan Killotapulissa, joka säilyi palolta. Sanotaanko normaalimpaa museoesineistöä. Tuossa oli merimiesten kaukomalta tuomia juttuja. Tuo kirkon sisustusveistokset oli kyllä vaikuttavat. Niin tässähän tässä Raahen edustalla ihan saaristo. Olisiko peräti valittu vuoden retkikohteeksi joku vuosi takaperin. Sitten me otetaan suunta kohti Pyhäjokea. Monta mutkaa ennen kuin pääsee kaupungista ulos, että kuten sanottu, niin ihan ulkomuistista tätä reittiä ei kyllä pysty ajaa. On kyllä laidasta laitaan kulkuuraa tällä reitillä.
Olisiko se pikku huili ja evästauon paikka? Me ollaan suunnilleen puolivälissä nyt niin kuin Raahe Pyhäjoki pätkää. Mulla on siis seuraava majoitus tuo Pyhäjoella. Pehmosen näköistä hiekkaa. Tommonen hienojakoinen hiekka, missä ei mitään ruohoa eikä mitään sitomassa, niin siihen kyllä äkkiä uppoo. Täällä joku muukin uponnut. Melkoisia rakennelmia nuo. Jahas. Nyt en taida ottaa riskiä, että ajasi. Toki siitä taas tulisi hyvää kontenttia, mutta jätetään nyt tällä kertaa tämmöiseen talutusmoodiin. Ruvetaan tulemaan Pyhäjoelle. Se on jossain tällä tasalla semmonen Annalan kotiseutumuseo, että käydään siellä niinku ennen Pyhäjokea. Se on niinku tällä puolella. Se on kyllä merkitty tuohon reittioppaaseen. Aikanaan Pyhäjoen suurin tila, josta sitten on rakennettu tämmönen museoalue. On nuo paatikin vähän eri kaliberia kuin meillä tuo sisävesillä. No, tämmönen syötinpeitä meidänkin navetassa oli. Siinä vesikupit. Tämmöstä hevosvetosta haravakonetta, niin muistan isän sylissä tossa ollut sillä, että mä sain painaa poliinta, jolloin se aina jätti se karhen sitten. Tommonen niittokonekin meillä on. Kuinka vanha mies mä oikein oon? SOK-mallin pyörä. Tuosta takahaarukan rakenteesta sanoisin, että ennen sotia kyllä. Neuvostovalmisteinen apumoottorinen polkupyörä. Siinä on aika karu laite, käsipyörä. Ajatelkaas kuinka raskasta monen laite on veivata. Painaa varmaan 50 kiloa. Tuulimylly on vähän kasvanut puut turhan lähellä. Ei sitä uskalla enää pyörittää. Niin, nyt ollaan taas reitillä. Museosilta. 1837 vuodelta. En ole siltainsinööri, mutta ymmärtääkseni tämä on ainoa tän ikäinen puinen tukiansassilta, mikä on Suomessa olemassa. Ollaan saaren penkkatiellä, eli tää Pyhäjoki haarautuu tässä kahtia, eteläinen haara ja pohjoinen haara. Ja tähän väliin jää tämmönen saari, jonka
reunapenkkaa me nyt kierretään. Eli tää on nyt se pohjoishaara. Me tultiin tuota saaren reunaa tälle toiselle puolelle. Eli me tultiin Koskipuistoon, vaikkei Tampereella ollakaan. Eli se meidän reitti jatkuu tästä tuohon Isontien kautta tolle rannalle. Siinä on hyviä taukopaikkoja, miksei tässäkin. Tuolla on tommonen kotakin tai tommonen tulipaikka. Ja se jatkaa siitä sitten samanlaisia tommosia penkkateitä niin kuin kilometritolkulla tonne sisämaahan päin Oulaista suuntaan. Ja sieltä sitten pikkuhiljaa kohti pohjoista. Ja siellä Oulasissa on tosiaan niin kuin paras junayhteys henkilöliikenteelle, että sieltä pystyy suoraan junasta reitille hyppään pyöränsä kanssa. Mutta me lähdetään etsiin mun majoitusta, niin Pyhäjoen vanhaa pappilaa. Pappilan tie. Täällähän se on niin sanotusti ihan kirkolla, niin kuin olisi voinut ehkä päätelläkin. Kulttuurikeskus Villihanhi. Samoissa tiloissa. Ok. Pytinkiä on jos minkä näköistä. Tässä on sitten mun ensiyön kortteeri. Keskeinen paikka tietysti niin kuin kaikki vanhat pappilat on ollut siihen aikaan, kun ei paljon muuta kylällä ollutkaan. Täälläkin on poikennut kaiken näköistä merkkihenkilöä. Laslevi Lestarius oli ainakin ja olisiko joku Venäjän keisareistakin. Mutta nykyään tämä paikka sitten tarjoaa persoonallista majoitusta ja kulttuurielämyksiä. Mennään vähän katsomaan. Tänne on tehty vähän niin kuin elokuvateatteri ja valkokangas ja kaikki. Vanhat kirkon penkit saanut uuden elämän. Tää on joku renkitupa. Jonkinlaista esiintymistä ja esitystilaa tännekin on tehty. Tässä vähän esimakua siis Flatland Route-reittiin. Mun osaltani reissu päättyy tänne, mutta kannattaa tutustua siihen kyseiseen sivustoon, jossa on tosiaan paljon kaiken näköisiä reittikohteita, mihin kannattaa tutustua etukäteen, että missä poiketa, eikä pelkästään veivata eteenpäin. Kiitos kun katsoit tämän videon ja nähdään taas. Moi moi! Ja vielä erityiskiitos Julialle ja Mikaelille, joiden apu oli kullanarvosta tämän videon valmistumisessa. He löysi mun maantien varteen pudonneen kamerani Siikajoella ja palautti sen mulle. Mahtavaa toimintaa.